Hei Sanen, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me tehdään kivi, paperi, sakset päättää päivän. Ja meillä on eri haasteita, jotka me päätetään kivi, paperi, sakset pelin avulla. Ja ei tullut pitkä aika videoita, mutta täällä ollaan takaisin. Ja mä oon takana ja eessä ja sivuilla. Hei Kiki, sä olit siis tosiaan tätä laihutuskuuri aloittanut ihan joo, tässä juuri. On joo, joo. Et sä varmaan nyt tällaista kuvaa. Okei, ei kuvata sitten. Mä en tarvi tämmöisiin asioihin äitin mielipidettä. Eli tänään te saatte kokea mun videolla ihan uuden ihmisen. Se on joku ihan uusi teille. No niin Kiki, kivivät paperisakset, ajetaanko noitten päältä vai? Mähän voitimme ajaa. Mitä tapahtuu? Ei, ala! Ei, ala! Ala! Pränkki onnistu! Crazy! Ala! Voin sanoa sulle sen, että tämä ei ollut yhtään hauskaa. Tänään me paljastamme tai esittelemme teille meidän kolmannen serkun, joka ei ole aikaisemmin saanut näkyä näillä videoilla. Ja tässä hän tulee. Moi Milja! Ja hei, tässä on Milja ja nyt meillä onkin yhdessä sitten kolmistaan kivipaperisakset seuraavasta haasteesta, eli kuka saa pajusta pyllylleen lyönnin. Kivipaperisakset. Tasapeli. Mä katkasin Milja. Voitko tätä olla kolmistaan? Voi. Voi. Kivi, paperi, sakset. Leevi hävisi. Leevi! Tota, mä siis sitä keksin tämän haasteen ja nyt mä joudun itse. Laita toi kaapeksi. Mä peen kaikkiinkin, ei! Paikoilla. Reisi murtuva! Me ollaan lähdössä minigolfaukseen yhdessä. Katsotaan kuka voittaa. Mä en tuu mukaan. Täällä nyt pelataan minigolfia ja ei me mitään hirveen hyviä ehkä olla. Eli nyt on minigolfit pelailtu ja nyt me julistetaan voittaja. Jaetulla toisella siellä minäkin. Tästä voidaan päätellä, että kukakohan voitti. Hyvä, eli siis kuka tämän voitti tämän pelin? Siis mäkö voitin? Ei vitsi! Onneksi olkoon. Kiitti! Eli siis mä saan nyt sit ilmaisen jätskin. Tää tuli mulle ihan siis yllätyksenä, että... Me tultiin syömään, nyt me otetaan tästä kivipaperisakset, että mennäänkö me syömisen jälkeen jätskille vai ei. Milja on kyllä ja Kiki on ei. Noniin. Eli mennään jätskille. Kanarulla, Kikin. Täällä on Miljan noi lihapullaperunat. Nyt kun sulla on toi päällä, niin kivipaperisakset, lähdenkö tuolla ulos? Jaa, ai jaa, niinkö? Jos mä voitan, niin sä meet. Niin! Noniin. Nyt on kyllä ahdistavat paikat. Nyt niitä likeä pystyy. Kivipaperisakset. Kiki on nyt lakannut tässä sohvalla puoli tuntia ainakin. Nyt otetaan kivipaperisakset Kikin kaa, että pitääkö Kikin nyt nousta. Kivi, paperi, sakset. Eli sun pitää nousta. Oho. Ups, siis tämän. Smartfieltä uutta puhelinta, kiitos. Nyt me vihdoin päästiin tänne jätskille ja nyt otetaan Miljan kanssa kivipaperisakset, että kumpi meistä päättää Kikin jäätelö on. Se voittaja päättää. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. Eli siis mä päätän Kikin jäätelö on. Ja Kikihän siis ostaa mun jäätelön, kun mä voitin sen minigolfin. Joten tässä ollaan innolla menossa jäätelökioskille. Kyllä hyvillä fiiliksillä kaikki. Mutta onnistuko valinta vai? Onnistu, mä tykkään tästä kyllä. No niin hyvä, mä yritin valita se hyvä. Niin kun Kiki saa sanoa yhden maan, mitä se ei halua, se oli sateenkaari. Mä olisin just valinnut sen. Mut toi oli ihan hyvä valinta. Tää oli hyvä valinta. Me saatiin onnenkeksit tuolta, niin katsotaan vähän myöhemmin, että mitä sieltä tulee. Me saatiin myös marenkeen näitä jätskien päälle. Voi kiitti. Me saatiin nää onnenkeksit, niin... Voi herranjumala, nyt katsotaan, että mitä mä saa täältä sitten saa itselleni ennustukseksi. Ei arka mies saa kaunista akkaa.
Noi on todellakin tollasia niinku ei nykypäiväisiä. Sellainen. Kiitti, moikka. No niin, mä otan kivipaperisakset, että kumpi näistä otetaan. Mä oon tää ja Kiki on tää. Eli se kumpi koittain se otetaan. Kivipaperisakset. Yes. Eli me otetaan korvapuusti jäätelä. Mä otetaan nyt kivipaperisakset, että kumpi meistä menee tohon etupenkille. Apua saakeli. Anteeksi. Pesko tulee vaan päin. Kivipaperisakset. Eli sä pääset. Yeah! Tässä on nyt unboxaus aika meidän ostoksista. Irtokarkkeja. Viinirypäleitä. Purkkaa. Kauraleipiä. Citrus Light limsaa. Mansikkarahkaa. Mansikkarahkaa. Sitten tulee ihona osuus, korvapuusti kolmen kaverin jätski. Innolla ootan. Mä rakastan sitä Ben & Jerry'sin korvapuustipasselimehua. Moikka! Tilanne on tällä hetkellä se, että me oltiin tuossa laittamassa patattinanskalaisia tonne uuniin, mutta meillä ei ole leivinpaperia. Joten me otetaan nyt kivipaperisakset, että kuka lähtee naapurilta pyytää leivinpaperia. Kivipaperisakset. Ouch! Kivipaperisakset. Eli ainakaan ni... Sinä et mene. Niin, jes! No tää oli mulle yksi iso helpotus! Ei, herra jumalan! No niin. Sitten Mirja ja Kikka. Kivipaperisakset. Eli Kiki lähtee! Ei se haittaa, ne on minun naapureita kyllä. En tiedä osaako suomeen. Ouch. Hei, yläkerrassa asuu sana ihana mummo, joka tykkää musta. Mennään sen. Mennään sitten. Mennään. Moi. Moi. Anteeksi, kun mä häiritsen, mutta onko sulla lainata leivinpaperia? Yhtä semmoista arkkia vaan. Kyllä. No tosi. Ei, kun mulla kaverit tossa odottaa, niin... Kiki jäis nyt tarina tuokioon, niin mä tuun tänne sisälle oottelemaan. Kiva, että täällä on ovet auki. Ai saakeli, Loki! Se rupes kaapii mun jalasta verta ulos. Me kuvattiin siis Kikin kanssa testituokio tästä jäätelöstä. Kolmen kaverin kanelipolulla. Ja siis noin vartti myöhemmin, niin tää on ihan tyhjä. Huomenta. Hei, tykkää lisää tällaisia videoita. Ja joo. Nähdään seuraavassa videossa toivottavasti mahdollisimman pian, mutta luultavasti se menee siihen, että 5 kuukauden päästä on seuraava video. Moikka!